Kiva kun tulit kattoo mun mönkkärivideoita. Ollaan pitkästä aikaa mönkiämässä, ollut vähän huonoja kelejä ja ei oikein aikaa, niin ei oo kerennyt ajelee. Mut tänään olisi tarkoitus käydä vähän kahtoo, miten pehmeitä hankkeja löytyy tuolta metiköstä. Katsotaan kuin meidän käy. Ja tuli hommattua käytettyyn tämmönen GoPro Hero 4. Tää on sama vähän testausta sille, että minkälaista matskua sillä saa aikaiseksi. Niin jätä ihmeessä kommenttia tonne alle, mitä mieltä oot. Menikö parempaa suuntaa vai huonompaa suuntaa. Kaikki kommentit on tervetulleet. Ja älä unohda tilata. Tilaa kanava jostain tosta noin liksauttamalla, niin olen hyvin kiitollinen siitä. Pidemmittä puheitten lähtää mönkijöimään.
Katsotaan kuin meidän käy.
oli semmoista noin tällä kertaa. Kiva kun katsoit loppuun. Tilaa kanava, jos et vielä ole tilannut. Ja katsotaan mitä keksitään seuraavalla kerralla. Mönkiö jääkö vai tuunataanko vai mitä lieneekään. Seuraavaan kertaan.